Morjesta porukka, mitä menee, mun nimi on Teino ja tervetuloa House Flipperin pariin jälleen kerran. Ja tänään olisi tarkoitus sitten jatkaa tästä samasesta tuvan tönöstä, missä tehtiin tämä mieletön lastenhuone. Aivan upea, aivan katokaa nyt, ihan kaunis, sairaan kaunis. Niin täällä on nyt sitten paljon muutakin tekemistä, minkä takia mä laitoin tämän toiseen jaksoon, koska muuten se ensimmäinen jakso olisi kestänyt tuhottoman kauan. Aloitetaan tästä kuistista, tai eteisestä. Whatever, mikä tää nyt sitten onkaan. Tästä kuitenkin aloitetaan ja vähän pyyhkästään täältä nyt nurkia siistiksi, ennen kuin mennään seuraavaan kämppään. Nimittäin mua pelottaa jo niin kuin ihan oikeastikin mennä seuraavaan kämppään, ja sitä tupa on täys kräkkiluola. Niin ihan sellainen semisti hirvittää, että mitä tässä vielä tapahtuu. Katsotaanpas nyt sitten, mihinkä kämppään me mentäis seuraavaksi. Tuomolla rempattu. Mennään tuonne. No! Miksi te ihmiset asutte näin? Oh my god, siis ihan järkyttävä. Järkyttävä sontaleja. Mutta täällä ei nyt tarvitsekaan mitään muuta kuin sitten vaan siivoilla. Vähän pyyhkiä pölyjä ja näin. Tätä ei tarvitse ruveta niinku rakentaa tätä huonetta. Tää on siinä mielessä ihan jees. Eikä tää nyt niinku yhtäkkiä ton kartan mukaan, niin tää ei se oo ihan mikään mielettömän likainen. Ja tää on täällä nyt tietysti kaiken näköistä ikkunoitten pesu, meikäläisen lempiharrastus. Sehän täällä on. Mutta ei se mitään. Ehkä siihen joskus jonain päivänä opitaan siihenkin. Clean dirt 73%. Vähän ikkunoista pitää pyyhkästä ja sitten tuolta ja taas jää 91%, siltikään kämpäs ei näy enää kuraläikkää. Tämä on niinku niitä asioita, mitä mä ihmettelen tässä pelissä, mutta se nyt on ihan sama. Sitten pestään ikkuna. Vedetään toi tonne alakulmaan, sitten vedetään vain vielä kauemmas. Sitten vedetään se tuosta tuonne. Jos tää tekee tällainen hiljotellen, niin meneekö tää sitten niinku paremmin? Sitten vedetään tää tästä näin ja käännetään se tonne noin ja oi. Sitten vedetään tosta toi tonne ylemmäs. Noin. Sitten vedetään se siitä alemmas. Noin. Aha. Se on sitten mennykkään niinku piti. No joo, nyt se rupeaa olemaan varmaankin tuolta. Tää on muuten oikeestikin, tää menee helpommin, kun tää vetää sillä lailla, niin tiettäkö, ihan hitaasti. Että ei rupee kiirehtiä tän taas, niin tää pysyy jotenkin kontrollissa tää mieletön ikkunalasta. No, sehän meni niinku kerrasta tavallaan. Sitten seuraava ikkuna. Vedetään se ihan tosta noin aluksi. Ja sitten lähdetään viemään sitä ylöspäin, mennään tosta noin ja noin ja noin ja noin ja noin. Sitten vedetään se tästä näin. Oi. Sitten tuolta noin. Ja täältä näin. Sitten mennään tuolta alhaalta. Ei, älä karkaa räpylästä. Joo, tää on muuten oikeestikin, tää on paljon helpompi, kun tätä vetää tällai. Tää ei rupee pyöriin tää vekotin käsissä. Niin, tällä on helpompi putsailla. Katokaas, nyt on toi putsattu. Sitten tähän pitäisi olla joku hiton tutoriaali, miten tätä tuulia käytetään oikeesti. No, tietysti, eihän mä tiedä mitään. Mä oon muutenkin niin kova ikkunoita pesemään. ei voi niinku mieheltä paljon vaatia nyt. Ei muutenkaan osaa ikkunoita pestä, niin miksi sitten jossain videopelissä osaisi? Ja muutenkin, että jos emäntä katsoo tämän videon, niin sä haet sanoa, että en osaa. Onks tuolla kuraa tuolla päällä? Ei. Siis tuo ärsyttää toi clean dirtti nyt mua aivan jumalattomasti, koska kun mä pystyn siivomaan. Tuo kämppä on nyt semmonen kuin se on. Ei voi mitään.
täällä ei ole likaa enempää. Kartta sanoo, että täällä ei ole likaa, niin täällä ei ole likaa. Hei, mulla on katsokaa skill pointtia available. Mistäs mä pääsin sinne? Onko se tuolla perksis? Ei, mä en ota paintingia, mä otan vielä tähän cleaningiin jotain. See most dirt, okei. See all dirt in minimap. No niin, katokaapas, tuliko tänne lisää shaisia? Katokaas, tuollahan on. No niin, näin. Nyt kuulkaa, alkaa sitten, mä menen tänne kattoo, mihin täällä oli nyt se shaisen murunen. Mitä se meinas, että... No missä se on? Onko se tuolla? Nyt minä en vaan tätä tajua. Pane se ovi kiinni, kuule. Aha, se oli siinä jossain. No niin, task on complete. No niin, nyt on kaksi kämppää siivottu sitten. Tää on luultavasti kylpyhuone. Din. Kyllä. Tämä on kylpyhuone. Tervetuloa meidän kylpyhuoneeseen. Me olemme täällä savettanut joka puolella. Täällä saakin sitten oikeasti mopin kanssa heilua. Mä en ole ikinä ymmärtänyt tuota amerikkalaista tyyliä, että laitetaan kylpyamme joka paikkaan. Mun mielestä se on niinku yksi epäkäytännöllisimmistä tyyleistä käydä peseytymässä. Mä en tosin tiedä, että minkä muista sitten amerikkalaisissa kodeissa on, että käyttääkö nekin siellä tommosta systeemiä, mutta eli 95, eli täällä on nyt jossain sitten joku semmonen shaisen murunen, mitä mä en löydä mistään itse, ennen kuin mä oon saanut sen, katsokaa skill pointti. Mitä se sanoo, että mulla on skill point available? Siltikään mulla ei oo. Ai, nää tulee niinku jokaiseen tulee eriksensä. You won't waste paint already painted wall. Okei. Siis toi on hyvä. Täällä on jossain joku kuralätti, mitä mä en nyt löydä näillä skilleillä. Mutta sitten täällä ei olekaan muuta kuin, että pitää ikkuna pestä. Älä maalaa sitä ikkunaa. Mutta nyt tulee taas tää ikkunanpesu pro. Sehän onnistuu tosta nohoin. Katokaa nyt. Aivan älytöntä. Aivan mieletöntä. Katokaa nyt. Kyllä kuulkaa naapurihinkin näköä. Näköä mitä naapuri syö. Osta noin alas ja... Oi että. Siitä vähän nostellaan sitten noin kuovitellaan ja mennään edes takaisin ja kyllä. No niin, eli tää kämppä on kondiksessa. Mut se aina vain sanoo, että skill point available. Onks täällä jotain muutakin nyt sitten available? Handyman? Ei. Ei. Kun eikös tää perksi nyt oo tässä sama kuin skilli? Negotiation. Blilililim. Pistetään tosta payment orderia 10% lisää, eikö se on niin kuulosta aivan jumalattoman hyvältä. No niin, nyt ei enää ole yhtään. Sitten seuraavaksi viimeinen huone, se on varmastikin olohuone. Tum tum tum. Katokaa nyt. Ei muuta kuin hiat helmaa. Kaikki tavarat pois. Näissä taloissa niin asuvilla ihmisillä, tai mä en tiedä, onko tämä niinku, sijoittuuko tämä niinku, vähän niinku Amerikan Yhdysvaltoihin, näillä on hirvittävä pahvilaatikko-ongelmat. joka kämppää täällä jotain pahvilaatikoita ja jätesäkkejä. Takapihalla vedetään paperipussista kaljaa. Ja... Se voi olla kukaan juurikin näin. Mistä sitä tietää? Siinäkin on joku kahvit levinnyt tuohon lasille. Mobilla mennään pesemään tuo sohva. Onko kukaan ennemmin kuullut semmosesta? Mut hyvin se näytti lähtevän. Eihän siinä mitään. Jos se vaan toimii, niin
Jos asia on toimiva, niin se on silloin toimiva ja eihän sille mitään maha. Tosta noin ja sitten viimeiset kurat oli tässä oven kohdalla jossain. Vielä kun sitten löytäisi ne kurat tästä, niin se olisi ihan jees. Mutta katsokaa, tämä on niinku hauska. Nyt siinä on, että clean dirt 100% ja siltikin se näyttää, että tuossa ovessa on kurat. Onko ne sitten vain tällä puolella nuo kurat? Koska tuo ovi liikkuu, niin no niin, katsokaa. Nice. No niin, mitä sitten? Aha, tämä on niinku muuten paitsi, että 4 ikkunaa pitää pestä. Hyi olkoon. Nyt pestään oikein urakkavaudilla. Ikinä ei tuu nää ikkunat kyllä valmiiksi. Oikeesti, kai tää nyt jumaliste on joku parempikin tyyli pestä näitä ikkunoita kuin tämmönen vehje. Noni. Eiköhän se rupee olemaan jo siis. No niin, ensimmäinen ikkuna valmis, seuraava ikkuna. Hitto, siellä rupee tulee vain pimeä tuolla pihalla, tai en minä tiedä, rupeeko siellä tulee pimeä vai miksi musta vai tuntuu siltä. Mutta jotta on vaan vaikeampi vain nähdä tästä ikkunasta läpi. Auttaako mitä, jos mä pistän ottalampu? Oi, katokaa, ottalampu oli ihan pro sitten tähän hommaan muuten. Katokaa nyt. Nyt rupesi niinku näkemään. Mutta mistä on pesty ja mistä ei. Tää ottalamppu oli kyllä, tää oli hyvä idea. Tuosta vielä, tuolta nostellaan tonne ylös. Jes, se on siinä. Sitten seuraavalle lasille. No niin, ruvetaanpa sitten päästelemään. Noin. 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 Siitä vedetään ylöspäin, alaspäin, ylöspäin, alaspäin, ylöspäin. Ja näin, ja näin, ja näin, ja näin, ja näin, ja hui että! Tämä on ehkä semmoinen niinku tylsin homma tässä pelissä. Tähän asti, mihinkä on niinku törmännyt semmonen niinku, että hohoijakai niinku. Tää ei oikein meikäläistä napostanu. Nykyään kun mä en tiedä mistä tää on nyt sitten. Onks tää nyt jostain, ai tuolla on joku pala. Noni, se oli siinä. Kaiot sormenjäljet vain näkyy tuossa lasissa. Jos mä vedän tästä niinku nyt ikkuna kerrallaan, se oiskaan se helpompi sillä lailla. Tässä on kai tähän saa joskus sitten ostettua tai jotain muuta, niin tähän mun ikkunanpesu hommaan, niin saisi leviämmän lastan. Koska mä en oikein tiedä, minkä levyinen tää lasta on, kun tää on vähän semmonen niinku muuttuvalla leveydellä. Tää yhtäkkiä tästä niinku vetää näin leveesti, siitä kun meet toiseen suuntaan tai jotain muuta vastaavaa, niin se ei mene enää yhtäkään niin leveesti. Tää on kyllä vähän semmonen niinku paskamainen. No, ehkä jonain päivänä. Niin kuin nytkin yhtäkkiä se vaan lopetti tuon reunan pesemisen tuolta, vaikka mä kyllä ihan siellä reunassa menen. Noin. Eikös tää ole vimppaikkuna? Sitten tää kämpä pitäisi olla periaatteessa valmis. Oh. 2 jaksoa kestävä kämpän remontoin tai siivoaminen. Niillä on jää sotkettu, että pitää 2. jakso siivota. Niin nytkin, mä en oikein niinku tiedä, että onko tuolla likaa vai eikö. Näkyykö tuolla taivaalla niinku joku pilvet vai onko tuossa vaan oikeasti likaa? Mä en ole niinku yhtään varma. Mä oon jotenkin vähän ihmeellinen tää, mutta ei se mitään. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Okei, task on 4/5. Tää on valmis. Mikäs tän tilanne on?
Clean Dirt 90%. Mä en oikein tiedä nyt, mistä mä sitten rupeen tässä nyt sitten cleanaamaan, koska ei niinku, en mä tiedä missä täällä on likaa. Mä en näe sitä likaa missään. Voiko se olla sitten näissä ovissa tai jotain? Tossahan se oli ainakin ovessa tässä. Tässä ovessa. Niin putsataan nyt sitten nämä muukki ovet, vaikka nämä nyt näyttää yhtäkkiä ihan puhtaalta, mutta... Koska tämä huone, nuo on periaatteessa niinku... Kartasta ei näy mitään. No niin, en minä tiedä. Se oli kuulkaa hyvät ystävät siinä. Mä jätän 10% likaa tänne. Mä todellakin toivon, että nämä ihmiset sen kanssa pärjää. Okei, complete order, kiitos. 99% kompliitattu, 6109,23 doltsua. Nice, se on ihan kiva raha. Tommosesta pikku siivous kautta maalaus kautta puuhasta. Kyllä mä ainakin tollasella rahalla voisin tommosen rempaa käydä tekemässä. 2 päivän homma ja älyttömästi rahaa. No niin! Tässä ei saa vissiin nukkua ollenkaan. Seuraavaan työmaahan. Mitäs siellä? Paljonko meillä on rahaa? Meillä on 37 tonnia rahaa. Mitä maksaa esimerkiksi talo? Aha, owned for purees. 20 kappaletta on taloja tällä hetkellä myynnissä. Onks tää niinku sorted by price vai mikä tää on? On. Elikkä siellä on niinku halvimmillaan tällä hetkellä tämmönen mielettömän näköinen hylätty talo, elikkä hylkytalo. 36,94 € 31,000 hinta on 31,5 tonnia. Sitten on palanut talo 39 neliötä, niin 34 tonnia. Champing bungalovi. Niin, house after the flood. No! Se ei ole välttämättä mikään hauska. Saisinko mä käydä kattoo tätä kämppää? Miltä näyttää? Oliko täällä kuvia? Joo, okei. Okei. Mun tekis toisaalta mieli tää ostaa. Mulla ei siihen oikeesti rahaakin. Onko sillä mitään väliä, jos mä ostan sen? Voisin ostaa sen. Käydään vaan kattoos, millainen se on. Do you wanna go there right now? Joo, okei. Okay. Mennään kattoo, millainen on meidän ensimmäinen talo. Millainen rytöläjä täällä on olemassa. Onks tää joku ihan kauhee? Onks tää joku ihan kauhee? Noni! Katokaas nyt. Ensimmäisenä tarvittaas nurmikon leikkauslaitetta joku. En tiedä, tänne pitää olla jo raivaussahaa, saatana. Tää on sen näköinen kenttä. No joo, mutta käydäänpä sitten sisällä. Hei, onks tää se muuten, mikä oli siinä peettas? Ei tämä oo. Tää on vähän saman näköinen, mutta voi tää kyllä ollakin. No niin, käydäänpäs kattoos. Kyllä tää on muuten se sama tupa. Mähän purkasin täältä tän hirveen seinän tästä, ja tein semmosen avokeittiö homman siihen, mutta sitten se... Joo, kyllä tää on se sama talo. Nice. Tästä varmastikin saadaan tehtyä ihan hieno, kun tehdään semmonen temppu, jotta pannaan tota niin, siivoten tämä nyt ensiksi. Nyt me ei voida tälle oikeastaan tehdä mitään, koska tätä rahaa ei ole. Mä en sais myytyä noita huonekaluja. No! Pull out the vacuum cleaner! Ai, torakat niinku imuroidaan tässä. No en tiedä mitään sitten. Tyyli se on tietysti kaikilla. Pannaan torakat imurihin. No niin. Ei, tuolla on vielä yksi.
Ei, niitähän tulee koko aika lisää. Mitähän täällä on kukaan tapahtunut todellisuudessa? Enough. Mutta missä se on se torakoiden pesä? Mistä me löydään semmosen? Mulla on jossain uusi perk pointsi, mutta missä se on? Oho, menin ohitte. Täällä. See all dirt in minimap. No niin, nyt. Nyt pitäisi olla niinku... Ei. Oliko nää äsken tässä seinässä vai ei? You destroyed the cockroach nest. Eli periaatteessa mä sen nyt tuhosin juuri äsken. Pahvilaatikko pois. Aha, sehän lähti siitä niinku kuppatöölöstä tavallaan. Tästä minimapista kun katsoo, niin tää on niin, niin järkyttävässä kunnossa tää kämppä, jotta huuhuu! Mutta hävitetään täältä nyt nää kaikista pahimmat. Mä saan vissiin sängyn täältä niin tavallaan myydä. Tehdään tästä jollekin oikein älyttömän ihana tupa. Sell object, 50. Niin, kyllä. Täältä on niinku kaikki patterit ja kaikki hävinnyt niinku ihan täysin. Tää ei oo kyllä nyt niinku... Kaikki lautaset... Oho! Meni kyllä... Oi, että! Tuon hellan mä jätän. Toi hella on ihan siisti. Sen mä jätän. Kaikki tämmöset muut... Saa ottaa ja lähteä. Mä en tiedä, tonkin mä myyn. Mitä mä tolla teen? Mä myin täältä kaiken tavaran. Jääkaappi, joka on niin kauhean rytöläjä, että sekin saa lähteä. Olikos täällä muuta? Törkeä lamppu. Hei hei. Hei hei lamppu. Toinen törkeä lamppu. Ihan hirveet. Pois. Noni. Nyt rupeaa olemaan niinku... Talo on jo huomattavasti parempi. Mitä se oli. Vähän täältä tosiaan siivoillaan nyt mestoja. Mestoja tehdään tästä hieman ehkä kutsuvamman näköinen, näin edes pihalta päin. Tosin mä kyllä haluan tämän maalata tämän talon jollain todella tyylikkäällä värillä. Koska tää on nyt vähän tämmönen... Tää ei oo niinkään nyt... Tää ei oo yhtään houkutteleva. Tuossa on hyvä tuosta mapista, kun katsoin, niin mitään tietoa, onko toi lika niinku sisäpuolella vai pihapuolella. Mä en niinku tiedä, että kannattaako mun niinku tämmösiä täällä niinku yrittää siivoilla. Kun... Jos mä pistän täällä niinku kaikki mestat uusiksi. Kai mun pitää tää eka niinku siivota. Siivota ja sitten mä voin ehkä mahdollisesti laittaa jotain uusiksi. En mä tiedä. Mä en tiedä. Kattokin on ihan kauhean näköinen. No joo, kyllähän tää nyt tästä siistiytyy näköisesti, kun ton katon sai siistittyä, niin tää siistiytyy aika lujaakin tästä. No niin. Sieltä on hämähäkin seittiä ja mitä kuulkaa kaikkia täällä on. Mistä täältä? Tuolla jossain on joku seitti ainakin. Sitten siellä näyttäisi olevan niin, että siellä ulkoseinässä on kaikennäköistä dirttiä ja dirtyä ja likaa ja kuraa ja kaikkea mahdollista. No niin, pikkuhiljaa katokas, pikkuhiljaa. Onks tää ovi likainen? Taitaa sekin olla. Kaikki, joka paikka on likasta. Joka paikka on ihan törkykunnossa. Öö,
Onko nuo tässä pihapuolella sitten noiliat, mitkä näkyy tossa? En tiedä kyllä. En tiedä. En osaa kyllä nyt sanoa, onko se tässä ovessa nyt kiinni. Mä epäilen, että on tässä ovessa toi lika kiinni ja mä saan sitä putsattua. Tuossa on kauheat kurat, mutta se ei vaan sitä putsaannu. Eli luultavasti tää ovi on ihan destroyed. Sillä ei tee enää mitään. Sitten kerran katsoa, jos tuolla pihalla näyttää olevan joku hirveä kura. Onks tuolla niinku likaa? Oh, no nyt se lähti. Tässä jossain näyttäisi niinku olevan. Ei ole enää. Noniin. Sitten täällä joo, siellä on hometta kasvaa tuolla katon rajassa. Siivotaan se pois sieltä. Näin. Katokaas nyt. Oi, kyllä tulee hieno. Mutta tää on ihan jees, kun tää saa siivottua, niin sen jälkeen täällä on kiva niinku ruveta remontoimaan. Vähän maalailla seiniä ja purkaa seiniä. Ja mä nimittäin teen tähänkin semmoset tavallaan se pienen tupakeittiön, koska ei tässä toi järkeä tämmöis 34 talossa olla niinku miljoonaa eri huonetta ja sen semmoista. Siinä ei ole niinku, se on ihan toivotonta. Siinä on mitään järkeä eikä tolokkua. Näin. Tossa jossain on joku plätti, mutta kun minä en tiedä, onko se lattiassa vai katossa. Sitä ei siinä enää oo. Sitten mä en tiedä, onko tää niinku tällä puolella tää lika, mitä toi näyttää tuolla. Tuolla ainakin jossain on hämähäkiseitti vielä. Mä kyllä sanoisin, että se on niinku tällä puolella, mutta kun... Siis miksi te olette ostamassa jotain täällä? Katsokaa, se noi ostajat tuolla huutelee jo kaiken näköistä. Mähän yritän tätä jumalata vasta siivota. Ostajat huutelee, it's very dirty here. No, mitä luulet, mä oon täällä nyt tunnin siivonnut. Ei tää on vielä myynnissä. Mutta se on. Siinäkin on yksi myytäväksi tarkoitettu lamppu näköjään. Mutta tästä pesuhuoneestaan tuli muuten ihan siisti. Ei tälle välttämättä tarvitse mitään uusia laatutuksia tehdä eikä mitään. Tähän tuli oikeastaan aika siistiksi. Aika miellyttävä toi laatta niin kuin justiin. Ja tolla, että tälle ei välttämättä tarvitse tehdä yhtään mitään. Miellyttävät laatat. Tää on niinku hyvin siivottu toi kämppä. Sitten täällä on jossain joku mieletön saisse. No joo, sitäkään ei enää oo. Sitten täällä on jossain, missä se on? Jossain tässä ilmeisesti on jotain Mutta kun vain keksi sitä, missä se on, no niin, se hävisi siitä. Hämähäkiseiti pois. Kaikki muu pois. Kyllä, siitä vain semmonen koti tulee jollekin. Aika siistikin koti tulee. Ja se varmaan, tää varmaan menee vähän sillä lailla, että mitä enemmän tähän niinku käyttää rahaa, niin sitä enemmän näistä varmasti saa sitten sitä rahaa myöskin, että mitä enemmän tässä nyt vain sitten huhkii tämän tuvan kanssa, niin sitä enemmän tästä varmastikin tienaa. Mutta mä en uskalla nyt käyttää tähän vielä tässä jaksossa rahaa. Pitää käydä tuolla tekemässä jollekin muulle vielä vähän duunia. Jotta sitten on varmasti se, että kun mä en ole varma, jotta pitääkö tässä niinku tavallaansa ostaa omilla rahoilla ne kamat, esimerkiksi maalit ja tommoset, mitä joutuu muiden kämpissä käyttämään, niin... Jos on esimerkiksi joku semmoinen systeemi, niin. Tuossa on tommoinen kauhean niin kuin ralliraita menee tuossa. Ja mä en nyt löydä sitä mistään. Hämähäkin se, siis mikä, se menee niin kuin tässä. Mutta kun se ei niin kuin mene tuolla katossakaan, eikä se mene oikein lattiassakaan, eikä se mene oikein missään. Mä oikein tiedän, mitä sen kanssa tekee sitten.
Sitten tässä on tämä toinen erikoinen kohta, mitä mä en taho ymmärtää, mikä tämä on. Okei, no nyt se hävisi siitä. Hei, se hävisi. Uhu. Sitten tuolla, mutta toi on ilmeisesti pihapuolella. Olisiko se jossain tässä? Tuolla. No niin, näin. Sitten tässä, onko se tässä ovessa? On, tämä ovi on likainen. Mutta tätä ovea ei saa, ei tätä yksinkertaisesti, tätä ei saa putsottaa. Mä oon tätä nyt yrittänyt kuinka monta kertaa. Niin se ei suostu tätä ovea putsaamaan. Mä en niinku aikuisten oikeastikaan ymmärrä, miten tää pitäisi niinku putsata tää ovi. Koska tätä on... Näitä ovia, no on yritetty tässä putsailla, mutta ei, nää ei vaan niinku, nää ei putsaannu. No joo. Tämä nyt on semmonen kyllä hämäävä juttu, jotta... Onko tossa nyt kuraa? Ehkä se on helpompi, että mä teen näin. Koko kura hävisi. Ja samaten tosta. Sitten täällä on vieläkin, se näyttää, että jossain on kuraa. Missä se kura nyt sitten on? Aivan, mä löysin sen, mutta millä, eihän mä nyt tonne pääse millään. Demolition, building, build walls. Eihän mä tonne pääse niinku oikeestikaan niinku millään. Ei, paina tommoset työkalut pois. Sitten täällä on jotain likaa. Ja kuraa ilmeisesti. No joo, tuohan on tuota aivan sammaleessa toi seinän vierusta. Yritetään vähän sitä putsailla. Ei ollut todellakaan tarkoitus jäädä tätä omaa kämppää tähän nyt siivoilemaan ja putsailemaan. Ja... Mutta tämähän tämä nyt sitten meni. Onko siellä tää hämähäkeseitti? Mitä siellä on? No niin. Toi on mysteeri. Miten mä pääsen tonne? Se ehkä selviää joskus. Mutta onko tää muuten niinku sillä lailla, että katsokaa, tää on muuten siisti. Ovet kun myi, niin... Tää on. Seuraava, joka sanotaan, että there's too much dirt in here, niin mä ammun sen. No joo, elikkä oma talo on nyt siinä putsattuna ja laiteltuna ja laiteltuna, ei todellakaan, mutta putsattuna. Mutta joudutaan nyt valitettavasti lähteä, ei, katsotaan, ikkunat vielä voisi pestä. Ei, nyt lähdetään tekemään jotain muuta. Return to office. Mitenkäs mä pääsen nyt sitten tavallaan tuonne omaan tupaan, pitääks mun laittaa mennä niinku tätä officesta niinku vex ja sitten tuota niin että jos mä meen täältä näin go to abandoned house, joo, okei, mä pääsen sinne tosta noin. Katsotaanpas vähän minkämoista työkeikkaa on tarjolla, että jos saatais vähän jotain fyrkkaakin jostain hommasta. Radiators ja Amarat Walls. Mä otan ton radiaattorikeikan. Se on semmoinen aika nopea piece of cake, simppeli homma. Neljä patteria pitää asentaa. Tehdään semmonen. Elikkä täältä number one. Osta, mitä se halus? Mount device task. Joo, se halus vain sen patterin tonne. Niin ostetaan radiaattori. Mä en oikein tiedä, että mikä toi Big Radiator on. Mä en niin oikein siitä vielä tiedä, että mikä se niinku... Jotta mihinkä semmonen pitää sitten laittaa. Vai onko sillä väliä laittaako jopa tähän kohtaan tommosen ison. Mutta jos tää niinku oikein menisi, niin sinne pitäisi laittaa vesikin kiertämään tänne järjestelmään sekä sitten pitäisi... Pitäisi vielä patterit ilmatakki. Täällä on patteri. Toi ei tarvitse. Täälläkö? Ei. Eihän tääkään tarvitse patteria. Mitäs täällä näyttää? Kylpyhuone. Kylpyhuoneeseen pitää ostaa Tovel radiaattori.
Elikkä se tommonen. Noin. Sitten lyödään se kiinni. Noin. Pyyhe kuivaa. Tää on toisaalta oikeesti, tää on ihan kätevä systeemi. Varsinkin niinku pienissä tiloissa, niin tää on helvetin kätevä laite. No niin, ja sitten tohonko... mitä? Pitääks tohonkin laittaa jotain? Mitä siihen pitää laittaa? Käsienpesuallas. Ei semmoisesta ollut mitään puhetta. Mutta kai mä nyt sitten laitan käsienpesualtaankin tänne. Perkele. S-I-N-K. Sink. Ihan tommonen. Ihan perus Petterin vekotin tuohon noin. Ei mitään hienouksia. Ei mitään elektronisia systeemeitä, vaan ihan tämmönen perusjuttu. Noin. Prikka paikalleen, pultti paikalleen. Sitten siitä ruuvataan letku kiinni. Lämmin vesi ja kylmä vesi ja velemä kysi. Näin. Ja tuo tuonne, ja sitten ruvetaan laittamaan hana. Ai, siinä tuli siis kaikki, okei. Tää on aika hienosti niinku tehty. Täytyy sanoa, että tää on tehty niinku erittäin oikeasti hienosti. Tässä on niin paljon irtonaisia osia, katsokaapas, siinä se on. Task in other rooms. Okei, open, mitäs täällä on? Onko täällä? Täältä puuttuu patteri. No niin, sitten ostetaan tänne radiator. Tosta noin, by now. Pannaan siitä. Mutteri kiinni ja termostaatti auki ja tupa lämpeämään. Noin. Elikkä. No task. Mount devices. Elikkä, siis onks tää valmis? Mä menen pihalle, niin mä näen sen. Kyllä. Complete. $894 sitä sai. Tommonen pieni homma. Mutta kiitoksia jälleen kerran, että olitte mukana tsiikaamassa House Flipperia. Mä kyllä todellakin tykkään tästä pelistä. Tää on aika hauska. Hauska pelata. Mutta joka tapauksessa nyt on homman nimi se, että mä lähden tekemään jotain järkevämpää kuin pelaamista. Jos mä lähden vääntää jotain sormuksia. Mutta mä sanon nyt jo kolmatta kertaa mutta. Kuulostaa erittäin typerältä. No, anyway. Muistakaa tilata kanava, muistakaa peukuttaa, sormettaa. Mitä nyt sitten haluat tehdäkään. Mulle se on ihan sama kädettää. Niin mä otan tästä nyt ja lähden hatkaan. I'm out. Moi.